Enemmän täällä on chiliä, kun tätä lihaa. Massu päässyt palaamaan. On kyllä melkoinen reissu. Moro! Tänne oli tarkoitus lähteä tuonne MPK-sentteriin etsimään uusia uimahousuja ja laulaan karaokea. Mutta mitkä oikein mennytkään suunnitelmien mukaan. Kuitenkin se tuli aivan hyvä päivä täällä Bangkokissa, että lähdehän mukaan seuraamaan ja katsotaan mitä löytyy. No niin, eli jatketaan uikkareiden mettästystä täältä Bangkokin MPK-sentteristä. Tää on valtava kauppakeskus täällä Bangkokissa. Täällä on noin 2000 liikettä ja 8 kerrosta. Vaikka on käynyt täällä todella monta kertaa, niin mä oon aina yhtä taas. Täällä tosiaan myydään ihan kaikkia. On koruja, kenkiä, vaatteita, kelloja, elektroniikkaa, aivan kaikki. Tästä tulee mieleen vähän legendaarinen Tallinnan Mustamäen tori, koska täälläkin suurin osa kamppeista on piraattia. Siksi ne ei oikein ole myyjäkään tykkää, kun täällä kuvailee. Pitää katsoa jotakin edellisen TubeT-videoitakin, niin oli monia heitetty pihalle täältä, kun olivat kuvanneet noita tuotteita. Yritetään olla sellainen discreet. No niin, tämmönen redkari riisillä tuli otettua. 55 patia oli hinta. Ei paha, toivotaan hyvä. Niin joo, ateria. Pitäis varmaan jostakin hakea myös jotain juomista. Sitä niitä löytyy. A few moments later. No niin, aseet löytyi. Juomaa ei löytynyt mistään, mutta onneksi otin hotellilta vettä. Ei muuta kuin aletaan maistelemaan. Oho. Täytyy sanoa, että kun mä tulista ruoasta tykkään, mutta Taimo-sanolla menee välillä vähän yli tämä mausteiden käyttö. Ei herra jumala. Nyt kun tää kurria tarkemmin katsoo, niin enemmän täällä on chiliä kuin tätä lihaa. Miten onko sua koskaan yllättänyt tää Taimaan ruokien tulisuus? Laita kommentteihin. Itse tätä välillä aina yllättää. Huomannut monesti, että sanoo vaan, että kun medium spice, niin se on jo helvetin tulinen. Täällä ei kysytty, kuinka tulista haluaa. Se tuli vakioannolla. Joo, kyllä nyt on pakko luovuttaa. Maha kyllä kestä, sitä suu ei. On ne jumalattoman tulista. Vesikin vielä loppu. Ja katsotaan, löytyisikö jotakin jälääkin ruokaa. Varmaan jäätelö toimisi nyt hyvin.
Noin, löytyi helpolla jäätelökin. Mä olin 89 patia, eli vähän kalliimpi kuin tuo lounas. Maistellaan. Aivan hyvä. Jännä tuo tapaaminen, ne tekee tätä jäätelötä. No pirun hankala syödä. En tiedä, miten tämä olisi tarkoitus ottaa. Lusikala koskeen nää tippuu kaikki tänne pohjalle. Kermavaahon tuosta nyt saa kyllä kyytiin. En tiedä, kai tähänkin joku omaa kikkaa. Kylläpä vai hyvin laula. Sellainen oli MPK Food Kartti. Voi kyllä suositella. En ehkä tätä Red Carria tällä possulla, jos et tykkää tosi tulisesta. En ole tosiaan aikaisemmin käynytkään tuossa peliluolassa, että aina vaan tässä kerroksen toisessa päässä. Mutta käydään nyt sekin vielä katsomassa. On suomalaista vilimiäkin esiin. Mun oli tosiaan tarkoitus sitä karaokea mennä laulaa. Ostin sitä varten 10 kolikkoa, kun saa lukkeita 10 coins 30 minutes. Mutta eihän tämä kyllä kolikkosta käy yhtään. Ja yritin varatakin, niin sanoi, että ei ole vapaata. Mutta monta koppia täällä on vapaana. Eiköhän siinä ollut pelailuja ihan tarpeeksi. Oli tosiaan tarkoitus käydä tuolla karaoke-huoneessa, mutta ei onnistunut varata, oli kulmaa täyttä, mutta se oli kuitenkaan paljon niitä koppeja tyhjillään. Sellainen kolikkoautomaatti, mutta me ei sanota kolikkoa tässä mistään ostettua, niin saa pelkästään sen kortin, että ei sitten päässyt lauleskelemaan. Hammaslääkärinkin pääsi aivan tähän näyteikkunaan. Aftersania tai jotakin aloe vera pitää löytää. Muutama tunnin ollut tuossa altaalla, vaikka pistänyt rasvaakin, niin massu päässyt palaamaan. Se on aina tuo maha. Varmaan kun se olisi lähimpänä aurinkoa, niin se helposti palluu. Aloe veraa nyt viimein löytyi. Ei aivan turha reissu. Sitten on vielä se vaikea osuus, että pitäisi jotenkin löytää poiskin täältä. Tuntuu, että ei koskaan löyä niitä uloskäyttäjiä, kun niitä tarvitsisi. Olen melkein miettinyt, että jos joku tulipalo joskus syttyisi tämmöisessä kauppakeskuksessa, niin mä pallaisin kuolleeksi. En mä löytäisi koskaan ulos. Myöskin tällä ulkopuolella on tämmönen katu, missä myydään kaikenlaista tavaraa. On vaatteita ja koruja ja laukkuja. Vähän samanlaista kuin tuolla sisälläkin. Yritän etsiä sitä paikkaa, että mihin mä saan mopotaksin tilattua. Se on mulla tainnut olla ennenkin täällä sama ongelma. Melkein myöhästynyt jatkobusseista tonne etelääkö. Liian tiukkaan jättänyt eikä sitten löytänyt oikeasti paikkaa, että mihin taksit voi tilata. Täälläkin on aidattu aivan tuo katuun, ei tonne kadulle pääse tuosta. Eikä se voi pysähtyä, se on niin vilkas liikenne. No niin, nyt löytyy alue tästä Burger Kingin vierestä, mihin varmaan taksikin saa tilattua. No sehän hajosi tästäkin nyt tämä vetoketju. On kyllä melkoinen reissu. Ei missään ei vetoketju kyllä kestä. Eihän tästä vieläkään onnellista loppua tullut. Mä varmaan 10 minuuttia oottelin sitä omaa mopotaksia ja
Heti kun se tuli tuohon ja pääsin kyytiin, niin iskarin pohoja ja kuski vaan no, too much weight. No ei sitten. Perkele. Nyt sitten odotellaan uutta kuskia. Kai tässä on nyt vähän niin kuin merkkiä, että pitää tällä lajituskuurille alkaa, kun uikkareita ei löydy ja mopoot ei ota kyytiin. Tää vielä. Se oli sitten semmonen seikkailu tämä. Pikku tiivistelmä sitten tuosta päivästä. Tarkoitus oli, että mä käyn ostaa uimahousut, sitten kypärän, mopokypärän, aloe veraa. Ja sitten mä käyn viime kesänä karaokehuoneessa, missä mä oon haaveillut monta vuotta käyväni. No se aloe vera onnistui. Sen mä löysin. Kaikki muut sitten meni vähän vihkoon. No en mä tiedä, kyllä se ruoka oli ihan jees. Pirun tulinen, mutta ei ole vielä ainakaan nälkä. Jäätelö oli ok. Siitä kyllä pisteet. Ja tulihan saa pelaailtua kaiken näköisiä jänniä. Itse on tämmöinen lapsenmielinen, niin tykkää kaikista noista arcade-huoneista ja puipuistoista ja vesipuistoista ja tällaisista. Sen vaan huomaa itse ei jaksa jotenkin tuosta väen paljoutta kovin kauan. Oli tosi mukava mennä, mutta alkoi se pari tunnin jälkeen sitä ahistaa. Sitten pakko päässä nytkin rauhaa. Unohdin vielä korvatulpat tänne hotelliin. Mutta nyt on rauhallista. On näköjään siivojakin käynyt. On puhtaat lakanat ja pyyhkeet ja kaikki. Kelepaa laittaa nukkumaan. Mutta seuraava videokin sitten vähän rauhallisempi, että mennään käymään elokuvissa. Pääset mukaan, kun menen katsomaan tommosen 4D-elokuvaan tuohon yhteen hienoon elokuvateatteriin. Mitä sieltä ottaa vähän videota. Mutta ei muuta kuin seuraava kerta. Muistaan pistää taas peukkua videolle ja kanavatilaukseen. Ja ei muuta kuin näkemisiin. Moro!